Lifti sekä Scoop, robotit ja Lea leikkipuiston kiirehtivät. Kuka eka nyt leikkimään? Me auto väsätään kone pellistä renkaisiin. Näin osat lastataan Leon kyytiin. Leo! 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 Kuormuri Leo. Kuormuri Leo ja hänen ystävänsä korjaavat satoa. Onpa paljon vihanneksia. Leon kuorma on jo täynnä porkkanoita. Lea, tule auttamaan! Tässä ollaan! Laatikot eivät riitä. Maistuuko porkkana? Mihin puran kuorman? Vaikkapa tuonne. Seis! Lea ei halua kumota porkkanoita suoraan maahan. Rakennetaan lato. Ai niin kuin talo. Niin, lato on talo vihanneksille ja viljalle. Ei kun hommiin. Lato on mainio ajatus. Sinne voi säilyä vihanneksia pitkäksi aikaa. Silloin ne eivät nahistu auringossa, eivätkä kastu sateessa. Rakennetaan lato tähän. Tässä ovat osat. Tähän tulee lattia. Runko rakennetaan puupalkeista. Luiska. Ylinen. Ylistä reunustaa kaide. Lisätään hyllykköjä. Mitä varten? Hyllyille pinotaan laatikot. Tilaa tarvitaan paljon. Siinä ovat laatikot. Sitten rakennetaan katto. Lampuilla saa sisätilan valaistua. Pystytetään takaseinä ja etupuolelle ovet ja ikkuna. Hurraa! Lato on valmis. Vihannekset voi tuoda sisään. Lea purkaa porkkanakuorman. Ja Leo tekee saman. Robotit! Tuokaa laatikot sisään! Eivätkös ne ole aika painavia? Eivät kuulema ole. Voi sentään, pitäkää varanne. Kävipä huono tuuri. Tiesin, että ne painavat liikaa. Tarvitaan hissi. Me menemme etsimään osia. Siivotkaa te sillä välin. Lea ja Leo etsivät osia hissiin. Löytyykö? Ei mitään. Katsokaa taaksenne. Siellä ne ovat! Löytyi!
Autot keräävät hissin osat lavoilleen ja kuljettavat ne latoon. Robotit ovat saaneet vihanneslaatikot pinottua. Lea aikoo rakentaa hissin pikapikaa. Tukipilarit, alusta, kaiteet ja 2 nappulaa. Ylös ja alas. Robotit kiistelevät siitä, kumpi saa painaa nappia. Robotit, älkää riidelkö. Painakaa nappia vuorotellen. Hyvä ajatus. Sininen robotti painaa nappia ensimmäisenä. Scoop kerää laatikot. Ja taas alas. Lila robotti, on sinun vuorosi. Alas. Hissillä laatikot kulkevat paljon nopeammin. Saivatpa he suuren sadon. Onneksi latoon mahtuu. No nyt on ahkeroitu. Saako olla porkkana? Haha, ladossa viihtyvät muutkin kuin vihannekset. Lifti sekä Scoop, robotit ja Lea, leikkipuiston kiirehtivät. Kuka eka nyt leikkimään? Me auto väsätään, kone pellistä renkaisiin. Näin osat vastataan Leon kyytiin. Leo! Kuormuri Leo. Ystävykset ovat innostuneet vihannesten viljelystä. Nyt on aika korjata sato. Robotit, älkäähän hupsutelko. Sieltä tulee lifti. Toin laatikoita. Ei robotti, kaalinpää ei ole pallo. Lifti haki laatikoita vihanneksia varten. Nyt nostetaan porkkanat. Ja punajuuret. Ja kaalinpäät. Kaalinpäitä. Punajuuria. Porkkanoita. Lifti, robotit väsähtivät. Samoin. Sadonkorjuu on rankkaa puuhaa. Tarvitsemme apua. Lifti on oikeassa. Ison sadon korjaamiseen tarvitaan sadonkorjuukonetta. Mistä hän sellaisen saisi? Tällä osalla ei korjata satoa. Häh? Leo! Täältä tullaan. Leo tuo leikkuupuimuriin sopivan osan, jolla sadon voi korjata. Haha. Tällä hassun näköisellä osalla vihannekset saa nostettua maasta. Jee! No hei! Leo ja Lea ovat koonneet sadonkorjuukoneen. Lähdetään sitten maatilalle. Punainen robotti haluaa ajaa raskasta konetta. Varokaa! Edessä on tunneli. Mikä hätänä? Jäittekö jumiin? Mikä nyt neuvoksi? Saiko robotti ajatuksen? Hän kiihdyttää vauhtia. Seis! Kone ei mahdu tunneliin. Terve! Mitä on meneillään? No hei Scoop! Tunneli on liian kapea. Sadonkorjuukone ei mahdu sisään. Minä voin laajentaa tunnelia tuosta noin vain. Scoop keksi laajentaa tunnelia kauhallaan.
kovin pitkä. Joutuisit kaivamaan ainakin viikon. Irrotetaan sadonkorjuukone aukosta ensin. Scoop kiskoo konetta kaikin voimin. Lifti tulee apuun. Lea, työnnä sinä. Vielä vähän. Onnistui! Sadonkorjuukone pelastui pinteestä. Mutta miten sen saisi maatilalle? Voi sentään. Nyt keksin! Suuri sadonkorjuukone täytyy purkaa osiin, jotka mahdutaan kuljettamaan tunnelista. Ajovalot, ikkunat. Leo purkaa sadonkorjuukoneen osiin ihan kuin leluauton. Yleensähän me rakennetaan koneita. Onnistuukohan tämä varmasti, Leo? Tietenkin onnistuu. Äkkiä! Otetaan osat kyytiin. Kaikki osat täytyy kuljettaa maatilalle. Lea ja Leo nostavat osia kuormalavoilleen. Lifti työntää sadonkorjuukoneen runkoa haarukoillaan. Punainen robotti kantaa ajovaloja. Scoop taas tuo pakoputken. Hurraa! Vihdoinkin ystävät tulevat. Kaikki osat ovat paikalla. Nyt sadonkorjuukoneen voi taas koota. Lisätään ajovalot, ohjauspyörä ja kuskin istuin. Ja tuulilasi. Renkaat, sadonkorjuuosa, pakoputki. Kone saatiin sittenkin koottua. Töihin siis! Sadonkorjuukone on valmiina korjaamaan sadon. Onko Leokin valmis? Olen! Matkaan! Porkkanat nostetaan maasta ja kerätään Leon kuormaan. Siihen mahtuu paljon vihanneksia. Hyvin menee. Nyt on minun vuoroni. Punajuuret kerätään Lean kuormaan. Jopas jotakin. Valtavasti vihanneksia. Ja sieltä tulee lisää. Porkkanoita, punajuuria ja kaalinpäitä kasapäin. Sato on korjattu. Mennään leikkimään. Lähde sinäkin, Lifti. Lifti sekä Scoop, robotit ja Lea, leikkipuiston kiirehtivät. Kuka eka nyt leikkimään? Me auto väsätään, kone pellistä renkaisiin. Näin osat vastataan Leon kyytiin. Leo! Kuormuri Leo. Tässä on vehnäpelto. Lea ja Leo tulivat leikkimään. Aha. Oo. Mikä leikki heillä on mielessään? Lea, mene etsimään Leo. Vehnä on niin korkea, että sen sekaan voi piiloutua. Vehnä on jo kypsää. Se
pitäisi puida. Haetaan leikkuupuimuri. Täällä asuu kaivuri Scoop. Scoop ryhtyy leipomaan. Tulepas. 3 munaa. Sitten sokeria. Tuleeko tuo omenakin taikinaan? Jauhoja. Scoop, jauhot ovat lopussa. Laatikossa ei ole yhtään jauhoja, eikä kaapissakaan. Eikä jääkaapissa eikä uunissa. Voi voi, täytyy käydä ostamassa lisää. Tämä kone on leikkuupuimuri. Sillä korjataan vilja pellolta. Minä autan. Katso, vehnänjyvät suihkuavat Lean kuormalavalle. La la la. Tässä onkin hommaa. Hei Lifti, saisinko 1 jauhopussin? Ei kun sittenkin 2. Ei vaan 3. Kun Scoop on ostanut jauhot, hän pääsee leipomaan herkkuja. Lifti! Tulen ihan kohta. Sinisessä on suolaa. Ja keltaisessa sokeria. Jauhot ovat loppu. Jauhoja ei ole saatavilla, mutta Leo ja Lea ovat korjanneet vehnän pellolta. Jyviä on valtava määrä. Terve! Olisiko teillä jauhoja? Ei jauhoja, mutta meillä on... Vehnää! Nyt tarvitaan tuulimylly. Hyvin keksitty, Leo. Tuulimyllyssä vehnänjyvät voi jauhaa ja niistä voi tehdä jauhoja. Onpa täysi kuorma. Harmaat renkaat ovat myllynkiviä. Niiden välissä vehnänjyvät jauhetaan jauhoksi. Myllynkiviä pyörittävät 2 akselia, joissa on hammasrattaat. Luiska. Ikkunat. Ja katto. Robotit. Mitä teette niillä siivillä? Robotit löyhyttävät niitä kuin linnun siipiä. Lopettakaa! Tarvitsen jauhoja keksejä varten. Siivet ovat paikoillaan. Ne pyörivät tuulessa. Myllynkivet pyörivät. Lea, kaada jyvät myllyyn. Onpa tuulimylly kaunis. La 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 la, la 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 la. Jauhoja! Onpa paljon vehnää. Sanos muuta. Lifti on tuonut tyhjiä pusseja. Hän tarvitsee jauhoja myyntiin. Scoopilla on nyt kaikki tarvittava leivontaa varten. Sokeri, omenat, munat. Ja
jauhoja. Kaverukset ovat tulleet kylään. Kuka haluaa keksejä?